Tervetuloa taloon, Mikko. Olet äskettäin aloittanut sijoittajasuhdejohtajana Kimirassa. Kiitoksia, Tiina. Mutta suoraan asiaan, vuoden 2019 tulos on juuri julkistettu. Miten kuvailisit Kemiran viimeistä vuosineljännestä? Vuoden 2019 viimeinen vuosineljännes oli hieman pehmeämpi neljännes johtuen erityisesti liuskekaasu- ja öljyliiketoiminnan heikkoudesta sekä uusien tuotantolaitosten käynnistyskustannuksista. Eli viimeisen vuosineljänneksen aikana Kemira käynnisti uusia tuotantolaitoksiaan Kiinassa ja Hollannissa. Kiinassa olemme investoineet AKD-Vahaan. Hollannissa olemme laajentaneet polymeerituotantolaitosta. Ja tosiaan tämä käynnistymisvaihe aiheutti ylimääräisiä kustannuksia, eivätkä tuotantolaitokset ole myöskään täydessä toiminnassa viimeisen vuosineljänneksen aikana. Mutta kuitenkin, jos katsotaan eteenpäin, odotamme, että tuotanto pyörii sujuvammin vuoden 2020 ensimmäisellä vuosineljänneksellä. Jos katsotaan neljänneksen lukuja, liikevaihto laski prosentin 658 miljoonan euroon, erityisesti alhaisempien myyntimäärien johdosta. Jos katsotaan kannattavuuspuolta, niin operatiivinen käyttökate parani 7% 90 miljoonaan euroon, ja operatiivinen käyttökateprosentti oli 13,7%, ja tämän taustalla oli erityisesti IFRS 16-standardin käyttöönotto. Jos katsotaan Kemiran segmenttejä toisaalta, Pulp & Paperissa liikevaihto laski prosentin, operatiivinen käyttökateprosentti puolestaan parani 13,6%, ja tämän taustalla oli korkeammat myyntihinnat sekä tasaantuneet muuttuvat kustannukset. Industrial & Water-segmentissä toisaalta liikevaihto oli vakaa, huolimatta siitä, että liuskekaasu- ja öljymarkkinoilla nähtiin pehmeyttä, ja markkina itse asiassa lasku jatkui viimeisen vuosineljänneksen aikana. Jos katsotaan Kemiraa, niin meidän oil and gas -liiketoiminnan liikevaihto itse asiassa kasvoi hieman, ja tämä johtui hyvistä myyntimääristä meidän kemiallisesti tehostetussa öljyn talteenotossa. Kannattavuuspuolella operatiivinen käyttökateprosentti parani 13,8%, ja tämän taustalla oli tällainen aktiivinen myyntihintojen hallinta, mitä Kemira on tehnyt viimeisten vuosien aikana. Eli kaiken kaikkiaan hieman pehmeämpi vuosineljännes, joka selittyy muutamalla erityistekijällä. Millainen vuosi 2019 oli kokonaisuudessaan Kemiralle? Kaiken kaikkiaan 2019 oli erinomainen vuosi Kemiralle. Eli strategian toteuttaminen eteni menestyksekkäästi, ja erityisesti Kemiran fokus myyntihintojen aktiivisessa hallinnassa näkyi erittäin hyvin meidän luvuissamme. Ja jos katsotaan kannattavuutta ja rahavirtaa, ne oli erityisen vahvoja vuonna 2019, ja operatiivinen käyttökateprosentti parani 15,4%, mikä on Kemiran taloudellisen tavoitteen 15-17% välillä. Jos mietitään meidän segmenttejä, niin Pulp & Paper-segmentin liikevaihto oli vakaa. Operatiivinen käyttökateprosentti parani 14,3%, ja sen taustalla oli erityisesti korkeammat myyntihinnat ja alemmat muuttuvat kustannukset. Industrial & Water-segmentti puolestaan, niin siellä liikevaihto kasvoi 6%. Tämä johtui erityisesti hyvästä kehityksestä meidän oil and gas -liiketoiminnassa sekä korkeammista myyntihinnoista meidän vedenkäsittelyn liiketoiminnassa. Kannattavuus toisaalta parani selvästi Industrial & Water-segmentillä, ja operatiivinen käyttökateprosentti oli 16,9%, ja tämänkin taustalla oli oil and gas -liiketoiminta sekä aktiivinen myyntihintojen hallinta, ja erityisesti meidän Pohjois-Amerikan vedenkäsittelyn liiketoiminta, siellä kannattavuus parani selvästi vuonna 2019. Eli kaiken kaikkiaan erinomainen vuosi Kemiralle. Lisäksi vuonna 2019 sitouduimme uusiin ilmastonmuutoksen vastaisiin tavoitteisiin. Kemiran tavoitteena on olla hiilineutraali vuonna 2045, ja tavoitteena on vähentää meidän niin sanottuja Scope 1 ja Scope 2 päästöjä 30% vuoteen 2030 mennessä vuoden 2018 lähtötasolta. Kuluva vuosi tulee olemaan Kemiran 100-vuotisjuhlavuosi, joka on tärkeä virstanpylväs yhtiölle, mutta katsotaan eteenpäin, miltä näyttää yhtiölle tärkeiden markkinoiden kehitys ja mikä on Kemiran ohjeistus vuodelle 2020? Kaiken kaikkiaan Kemiralla tärkeät markkinat niin näyttävät melko vakailta. Jos aloitetaan Pulp & Paper-segmentistä, siellä olemme nähneet pientä pehmeyttä lyhyen tähtäimen asiakaskysynnässä, mutta pidemmällä tähtäimellä katsottuna niin markkina-ajurit, eli muovin korvaaminen biopohjaisilla tuotteilla sekä verkkokaupan kasvu ja siitä johtuva pakkausmateriaalin kasvu
tukevat tämän markkinan kasvua ja sitä kautta myös meidänkin liiketoimintaa. Jos pohditaan Industrial Water puolta, niin siellä veden käsittely luonteeltaan on hyvin vakaata. Siellä odotamme, että markkina kasvaa vuodessa noin 2-3%. Oil and gas markkina puolestaan, erityisesti liuskekaasu, on vaihtelevampaa luonteeltaan, kuten olemme tänä vuonna nähneet. Ja kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin viimeisen vuosineljänneksen aikana liuskekaasuöljymarkkina laski, mutta kuitenkin yleinen markkinaodotus on, että tämä markkina elpyy kesä 2020 kohti mennessä. Jos mietitään Kemiran ohjeistusta, tulosohjeistusta vuonna 2020, odotamme, että operatiivinen käyttökate paranee verrattuna vuoteen 2019, eli kaiken kaikkiaan katsomme optimistisesti eteenpäin, ja yhtenä esimerkkinä tästä optimismista on meidän hallituksen osingonjakoehdotus yhtiökokoukselle, eli he ehdottavat osingon nostoa 56 senttiin. Kiitos paljon haastattelusta, Mikko. Kiitoksia, Tiina.